Mä keikkailin tosi aktiivisesti pitkin 2010-lukua ja ajattelin tehdä videon mun suhteesta keikkailuun. Ne oli tosi hienoja aikoja, mutta sitten samalla se elämäntapa oli tosi kuormittava ja mun silloinen kumppani sairastui uupumukseen ja mä olin itsekin välillä tosi väsynyt. Ja sitten kun koronapandemia pysäytti sen keikkarumban, niin mä aloin ajatella sitä, että voisiko musiikkia tehdä enemmän oma jaksaminen edellä ja keikkailla vaikka vaan semmosissa paikoissa, mihin mun bändi oikeasti halutaan keikalle. Et nykyään mä en niin kuin työnnä mun bändiä joka ikiseen paikkaan, joka vaan päästää mut esiintymään, vaan yritän tehdä asioita vähän iisimmin. Kun ihmiset kysyy, että onko kalenteri puukattu täyteen Rosatsolin keikkoja, niin mä vastaan vaan, että ei vielä oo. Et mä kattelen ihan fiiliksen mukaan, että tuleeko niitä keikkoja.